Hiljainen kriisi pyyhkäisee nykymaailman, eikä siitä uutisoida. Se tapahtuu juuri nyt, kehossasi, kenties juuri nyt, kun kuuntelet minua. Viimeaikaiset tutkimukset osoittavat, että miehillä on nykyään alhaisimmat koskaan mitatut testosteronitasot. Puhumme tasaisesta laskusta vuosi toisensa jälkeen 1980-luvulta lähtien. Mutta useimmat eivät tiedä, että joissakin modernin ajan unohtamissa paikoissa miehillä on edelleen voimaa, jonka muu maailma on menettänyt. Mitä heillä on, mitä sinulla ei ole? Entä jos kertoisin sinulle, että näihin elinvoiman keitaisiin on elämässä kartta, joka on tarkoituksella piilotettu sinulta? Vastaus ei ole genetiikka tai kohtalo, ja se kääntää kaiken, mitä luulit tietäväsi maskuliinisuudesta ja ikääntymisestä ylösalaisin. Pysy kanssani loppuun asti löytämäksesi paitsi tämän kartan, myös käytännöllisen menetelmän, joka voi sytyttää oman elinvoimasi uudelleen iästäsi riippumatta, ja kohtalokkaan virheen, jonka useimmat tekevät yrittäessä korjata sitä. Oletko tuntenut olosi väsyneemmäksi viime aikoina? Tuntuuko sinusta, että energiatasosi eivät ole enää entisellään, että jokin ennen luonnollinen asia on yksinkertaisesti kadonnut? Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, että ongelma ei ehkä olekaan vain ikä? Totuus on se, että 25-vuotiaalla miehellä saattaa olla nykyään samat hormonitasot kuin 70-vuotiaalla miehellä 1970-luvulla. Tämä on sukupolvien romahdus, hiljainen epidemia, jonka moderni yhteiskunta kätevästi jättää huomiotta. Samalla kun juhlimme edistystä, kehomme maksavat siitä hinnan. Mutta entä jos kertoisin sinulle, että ratkaisu ei ole taikapilleri, vaan pelastus? Pelastus elämäntavalle, joka sykkii edelleen planeetan syrjäisillä kolkilla. World Population Review-tutkimuksen tutkija kokosi lähes vahingossa satoja tieteellisiä tutkimuksia mieshormoneista, jotka oli kerätty vuosien 2010 ja 2022 välillä. Tulos oli häiritsevä ja samalla paljastava. Hän löysi elinvoiman taskuja, paikkoja, joissa miehet ylpeilevät testosteronitasoilla, jotka tuntuvat meistä tieteiskirjallisuudelta. Jotta saisit käsityksen, vakavan hormonaalisen puutteen hypogonadismin kliininen kynnys on 264 nanogrammaa desilitrassa. Keskivertoamerikkalainen on vaarallisen lähellä tätä, mutta Uzbekistanissa miehet rekisteröivät keskimäärin 773. Mongoliassa, Kamerunissa, Etiopiassa, Azerbaidsanissa. Luvut kertovat tarinan voimasta, jonka luulimme kadonneen. Mitä yhteistä näillä paikoilla on? Ensisilmäyksellä ei mitään. Yksi on muslimi Keski-Aasiassa, toinen on trooppinen Afrikan valtio, yksi on kylmä ylanko, jota asutetaan paimenolaiset. Mutta kun katsomme syvemmälle, rakenne hahmottuu kirurgisen tarkasti. Durhamin yliopiston vuonna 2025 julkaisema tutkimus paljasti salaisuuden. Kyse ei ole etnisyydestäsi, geeneistäsi. Kyse on ympäristössä, jossa kasvoit. Kyse on elämäntyylistäsi, ruokavaliostasi, vaatimuksista, joita maailma asetti kevollesi ensimmäisten 19 elinvuotesi aikana. Se muuttaa kaiken. Kyse ei ole rodusta, ei kohtalosta. Se on valinta. Oletko koskaan tuntenut oloasi turhautuneeksi omiin geeneihisi, ikään kuin olisit tuomittu tiettyyn fyysiseen kohtaloon? Tämä löytö todistaa, että meillä on enemmän kontrollia kuin kuvittelemmekaan. Uzbekistanissa fyysinen työ pyörittää edelleen taloutta. Nuoret kasvavat kantaen maailman taakkaa harteillaan ja tämä muokkaa heidän biokemiansa ikuisesti. Heidän ruokavalionsa perustuu eläinproteiiniin, luonnollisista lähteistä peräisin olevaan tyydyttyneeseen rasvaan ja nollaan prosessointiin. Kansallisruoka plov on lampaanlihan, riisin, porkkanoiden ja eläinrasvan pommi, joka on täynnä sinkkiä ja kolesterolia, testosteronin suoria esiasteita. Kulttuuri juhlistaa voimaa ja sitkeyttä. Paimennolaissotureiden genetiikka on olemassa, mutta ympäristö painaa liipaisimesta. Entä Mongolia? Maa, jossa maa ei tue maataloutta, vain eläimiä. Mongolialaiset ovat lelänneet tällä vuosituhansien ajan. Heidän ruokavalionsa on jaettu 2 vuoden aikaan. Valkoiset kuukaudet, jolloin syödään fermentoituja maitotuotteita, ja punaiset kuukaudet, jolloin syödään lihaa. Paljon lihaa. Lampaita, hevosia, jakeja ja vuosia.
Punaisen lihan kulutus henkeä kohden on 17 kertaa suurempi kuin länsimainen suositus. Ja tulos: tiiviit vartalot, toimiva lihaskysty ja vähän viskeraalista rasvaa, koska he elävät jatkuvassa aktiivisuudessa. He eivät käy kuntosalilla, elämä on treeniä. Onko libidosi muuttunut? Tuntuuko sinusta, että olet kadottanut tuon kipinän? Ajattele sitä. Miehen keho on muovattu liikettä ja ponnisteluja varten. Kamerunissa, joka on maailman rankingussa 3. sijalla, tarina toistuu. Suurin osa miesväestöstä työskentelee omavaraisviljelyssä. Keho on työkalu lapsuudesta lähtien. Se on jatkuva hormonaalinen ärsyke intensiivisen toiminnallisen liikunnan kautta, todellista työtä, johon osallistuvat kaikki lihakset joka päivä. Ruokavalio on runsas riistanlihasta, kalasta, kananmunista sekä luonnollisista maapähkinä- ja palmuöljyrasvoista. Mutta voimakkain tekijä tässä on se, mitä ei ole olemassa. Ei ole bisfenoli sisältäviä muoveja, ei ftalatteja hygieniatuotteissa, ei atratsiinilla saastunutta vettä. Myrkkyjen puuttuminen on yhtä voimakasta kuin ravinteiden läsnäolo. Annan sinulle 5 sekuntia aikaa tykätä ja tilata kanava ja kertoa meille kohtaamastasi ongelmasta kommenteissa. Yhdessä autamme ratkaisemaan sen. Älä pidä sitä itselläsi, et ole koskaan ollut yksin tässä taistelussa. Muista, tämä yhteisö, jota rakennamme, on voimamme. Jokainen kommentti, jokainen jaettu tarina tekee meistä vahvempia. Me vaadimme takaisin jotakin, mikä meiltä vietiin. Entä Etiopia? Pitkän matkan juoksijoiden maa. Se ei ole sattumaa, se on ympäristö. Korkeus pakottaa kehon sopeutumaan, tuottamaan enemmän punasoluja, lisäämään lihastiheyttä ja, kuten Harvard havaitsi, saavuttamaan voimakkaimpia testosteronipiikkejä. Heidän ruokavalionsa perusta on TEF, rauta- ja aminohappopitoinen vilja, jolla on alhainen glykeeminen indeksi. Tämän viljan fermentointi injera-leivän muodossa säätelee miehen hormonaalista akselia. Se on esi-isien viisautta, jota moderni tiede on vasta alkanut ymmärtää. Lopuksi Azerbaidžan, jossa on fyysisen työn kulttuuri, lampaanlihaan, nähkinöihin ja oliiviöljyyn perustuva ruokavalio sekä kamppailulajien perinne. He ymmärtävät, että ravinnon kolesteroli, toisin kuin meille on kerrottu, on testosteronin raaka-aine. Ei kolesterolia, ei testosteronia. Niin yksinkertaista se on. Saman aikaan kehittyneessä maailmassamme meidät on myrkytetty täydellisellä myrskyllä. Ensinnäkin siemenöljyt ja transrasvat, jotka estävät suolaan testosteronin tuotantoa. Toiseksi hormonaaliset haitta-aineet muoveissa ja hygieniatuotteissa, jotka matkivat estrogeenia miehen kehossa. Jokaisella autoon jätetyllä vesipullolla, jokaisella mikrossa muovirasiassa lämmitetyllä aterialla sabotoimme itseämme. Kolmanneksi istuva elämäntapa. Keho on suunniteltu kantamaan painoa, taistelemaan. 8 tunnin istuminen tuolissa on signaali elimistöllesi vähentää hormonituotantoa kysynnän puutteen vuoksi. Ja neljänneksi krooninen kortisoli. Nykyajan elämän stressi, velka, ahdistus. Kortisoli on testosteronin suora vihollinen. Ne kilpailevat samasta biokemiallisesta reitistä ja maailmassamme kortisoli melkein aina voittaa. Mutta tässä on realistinen toivo. Olet elossa, joten ratkaisu on aina olemassa. Kyse ei ole muutosta Mongoliaan. Kyse on periaatteiden ymmärtämisestä ja niiden soveltamisesta siellä, missä olet. Kyse on vastuun ottamisesta omasta terveydestäsi. Menetelmä on olemassa. Se perustuu olennaisen takaisin ostamiseen. Oikean ruuan, jatkuvan liikkeen, myrkkyjen välttämisen ja stressin hallinnan. Se on paluu perusasioihin, yhteyden uudelleen luominen omaan biologiaamme. Et ole yksin tässä. Menetyksen tunne, väsymys, se ettei enää tunnista itseään peilissä. Se on kokonaisen miesten sukupolven kokemus. Mutta ymmärtämällä syyn löydämme voiman muutokseen. Muodostamme miesten yhteisön, joka kieltäytyy hyväksymästä tätä taantumista normaalina. Olemme täällä taistelemassa, vaatimassa takaisin elinvoimamme, energiamme, olemuksemme. Oletko koskaan tuntenut oloasi ylikuormitetuksi niin monien ristiriitaisten terveyttä koskevien tietojen keskellä? Tämän menetelmän kauneus piilee sen yksinkertaisuudessa. Se ei ole mikään muotidietti, se on paluu ihmiskunnan kehitykseen. Ajattele hypoteettisen miehen tarinaa. Kutsutaan häntä vaikka Markokseksi.
45-vuotiasta toimistopäällikköä. Väsynyt, ylipainoinen, libidopohjalla. Hän kuulee kaiken tämän ja päättää tehdä muutoksen. Hän ei tee mitään radikaalia. Hän vaihtaa soijaöljyn voihin ja oliiviöljyyn. Hän alkaa kävellä 30 minuuttia joka päivä. Hän lopettaa ruoan lämmittämisen muoviastioissa. Hän alkaa syödä munia aamiaiseksi ilman kolesterolin pelkoa. 3 kuukauden kuluttua, ilman pillereitä, hän tuntee olevansa taas 30-vuotias. Hänen vaimonsa huomaa, hänen lapsensa huomaavat, hänen työtoverinsa huomaavat. Hän ei nuorentunut, hän vain lakkasi myrkyttämästä itseään. Hän antoi kehonsa tehdä sen, mihin se oli tarkoitettu. Tämä tarina voisi olla sinun. Samaistutko Markoksiin? Tunteeseen, että olet loukussa rutiineissa, jotka imevät sinusta elämän. Ensimmäinen kysymys, jonka sinun tulisi kysyä itseltäsi, ei ole, mitä minun täytyy lisätä, vaan mitä minun täytyy poistaa. Poista tulehdusta aiheuttavat öljyt. Poista ylimääräinen sokeri. Lopeta äärimmäinen istumatyö. Poista ilmeiset myrkyt. Jo se on vallankumous. Pelkäätkö tyydyttynyttä rasvaa, punaista lihaa? Meidät on opetettu pelkäämään sivilisaatiota rakentaneita ruokia, samalla kun meitä pommitetaan värikkäissä laatikoissa olevilla prosessoiduilla tuotteilla. Totuus on, että eläinrasva ja kolesteroli ovat välttämättömiä. Aivosi koostuvat kolesterolista, hormonisi koostuvat kolesterolista. Tämän kieltäminen keholtasi on kuin pyytäisi muuraria rakentamaan talon ilman tiilejä. Se ei toimi. Entä liike? Sinun ei tarvitse tulla olympiaurheilijaksi. Mutta kehosi tarvitsee signaalin siitä, että se on elossa, että sitä tarvitaan. Ruokaostosten kantaminen, portaiden kiipeäminen, lasten kanssa lattialla leikkiminen, reipas kävely. Kehosi kaipaa näitä signaaleja. Oletko antanut sille tarvitsemansa? Vai vietätkö koko päivän istuen autosta toimistoon, toimistosta sohvalle? Ole rehellinen itsellesi. Vastaus voi olla epämukava, mutta se on vapauttavaa. Se on muutoksen lähtökohta. Meidät on ehdollistettu uskomaan, että iän myötä rappeutuminen on väistämätöntä. Mutta näillä miehillä Uzbekistanissa, Mongoliassa ei ole pääsyä ikääntymisen vastaisiin teknologioihin. Heillä on pääsy elämäntapaan, joka on yhdenmukainen miehen biologian kanssa. Heillä on tarkoitus, yhteisö ja päivittäiset haasteet. Ja se, ystäväni, on voimakkaampaa kuin mikään seerumi tai hoito. Kriisi on hiljainen, mutta ratkaisu voi olla myös. Se alkaa seuraavasta ateriastasi, päätöksestäsi nousta ylös ja liikkua, rohkeudestasi kyseenalaistaa, mitä sinulle on kerrottu. Oletko valmis alkamaan kysymään oikeita kysymyksiä? Tänään emme ainoastaan avanneet karttaa, vaan myös tulkitsimme sen. Näimme, että elinvoiman menetys ei ole tuomio, vaan seuraus. Lupaus, jonka annoin teille alussa, on tässä. Muutos on mahdollista ja menetelmä on selvä. Joten mikä on ratkaisu, miten aloitat tänään rakentamaan hormonaalista perustaasi uudelleen? Yksinkertaistetaan se 4 pilariin. Kirjoita nämä muistiin. Pilari 1. Oikea ruoka. Heitä pois soija, rapsi ja maissiöljy. Käytä ruoanlaitossa vuota, sianrasvaa, oliiviöljyä tai kokosöljyä. Syö punaista lihaa, syö kokonaisia kananmunia, syö rasvasta kalaa. Älä pelkää kolesterolia ja luonnollista rasvaa. Ne ovat hormoneisi raaka-aineita. Pilari 2. Liike. Kehosi tarvitsee stimulaatiota. Aloita 30 minuutin kävelyllä joka päivä. Nosta 2 tai 3 kertaa viikossa jotain raskasta. Se voi olla oma painosi punnerruksilla ja kyykyillä tai painot kuntosalilla. Tavoitteena on lähettää kehollesi selkeä signaali. Minun täytyy olla vahva. Pilari 3. Vierotus. Aloita yksinkertaisesti. Vaihda muovipurkit lasisiin. Juo suodatettua vettä. Lue deodoranttien ja hygieniatuotteiden etiketit ja etsi vaihtoehtoja, joissa on vähemmän kemikaaleja. Pienet myrkyjen lähteet kasautuvat ja niiden poistaminen tekee valtavan eron. Pilari 4. Stressin hallinta ja uni. Korkea kortisoli tappaa testosteronia. Ykkösaseesi sitä vastaan on uni. Priorisoi 7–8 tuntia laadukasta unta yössä, pimeässä ja viileässä huoneessa. Päivän aikana varaa 10 minuuttia syvään hengittämiseen, meditointiin tai yksinkertaisesti irrottautumiseen ruuduista. Tämä ei ole taikuuta, se on biologiaa.
Se on toimintasuunnitelma, se on sinun vastuullisuutesi matka, mutta et tee sitä yksin. Yhteisömme on todiste siitä, että yhdessä olemme vahvempia. Selkeys, jonka tunnet nyt, on ensimmäinen askel. Mutta muistatko, että puhuin kohtalokkaasta virheestä alussa? Mikä on virhe, jonka lähes kaikki miehet tekevät yrittäessä toteuttaa juuri tätä? Virhe, joka voi mitätöidä kaikki heidän ponnistelunsa ja jopa pahentaa tilannetta. Seuraavassa videossamme paljastamme, mikä tuo virhe on. Se on jotakin epäloogista, joka on ristiriidassa monien saarnattujen asioiden kanssa, ja sen ymmärtäminen on ero menestyksen ja jatkuvan turhautumisen välillä. Et halua missata tätä. Matkasi takaisin saada se, mikä oikeutetusti kuuluu sinulle, on vasta alkanut.